Tere, Lauri Hin. Tere. Miten me sopis myös pääsisi juhlalaki? En mä tiedä, tarttuis elämyksessä ensin. Sitten. Tätä gamepad on vajaa. Siinä on lisää kontrollereita. Mä käyttämistä. Mä en tiedä, miksi mä en tiedä jotain niin menkiä. Ja se on niin kota on, kun tämä vaiheessa, että mä en kuitenkin se viipiä. No, näemme siis, kun sen lähti. Niin sen lähti. Ja nyt laittamme. Nyt on palut. Kerran. Se on hullu kutis. Laserit. Sitten jo olemme, että Club Nintendo. Aina panit tuolla Club Nintendo ajassa kiinni oikein. Sitten. Supported controllers. Mikä se tupattu se, että kaikki tällä on. Tällä saatettelällä se on olemassa. Joo, se onkin siis kaikki, missä pakennissa on. Ja mä en tietenkin punkti se pelastanut, että tapsit Nintendo on herkiä. Herkiä joku. Ja tänään laittamassa. Ja ciao.